Minäpä ajattelin, kuulkaas, maistella tällä kertaa tällaista. Uunivalmis kala ja kastike, parsakaali. 100 pinnaa fileetä. Kyllä. 15 minuuttia ohjelmaa, ja ei kun maistelemaan. 15 minuuttia tosissaan mikrossa, tai sitten 40 minuuttia uunissa. Ja pahoitteluni tuosta hurinasta, meikäläisellä on paita pikakuivatuksessa. Nyt kuivaa Galen paita. No niin, sehän ihan höyryää. 15 minuuttia kerkesi olemaan mikroaalto uunissa. Minä kerkesin käymään suihkussa ja paitakin kerkesi kuivamaan todellakin kuivatuksessa, ihan kuinka vain. Elikkä, tässä on niin kuin asiat enemmän kuin hyvin. Valmis safka, puhdas äijä, kuiva paita. Nams! Jees, uunivalmis kala ja kastike parsakaali. Tällainen tällä kertaa testipenkissä. Ja hei, suosittelen tällaista leipää. Hiivaton vatsaystävällinen siemenleipä on nimittäin vatsalle oikeasti hellä ja herkkä. Jees, ei kun maistelemaan. Minkälaista herkkua tämä... Oi, anteeksi. Nyt pikkupaussi. Joko näkyy? Onko visiirin huurut poistettu? Onhan ne. Siitä, ei kun makustelemaan. No, kylläpä meinaa nyt huurustella. Aika haakei kuva. Se olisikin ihme, jos tämä ei olisi kuumaa. Höyryävän kuumaa. Oltuaan 15 minuuttia tuolla mikroaalto uunissa. Onpa hyvä. Ja älkää nyt vaan luulko, että minä vaan sanon, että no onpa hyvä. Onpa hyvä. Oikeesti on hyvä. Mitähän toi kala muuten on? Joo, uunivalmista kalaa. Uunikala on yksi suomalaisten suosikkiruvista ja Findus tekee sen valmistamista todella helppoa. Uunivalmis kalamme on valmistettu kestävästi pyydetystä Alaskan seitistä. Okei, täyteläinen parsakaali juusto kastike täydentää kalan herkullista makua. Hyvää ruokahalua. Kiitos! Mitähän minä tälle antaisin, kuulkaas, arvo sanaksi? Mikä olisi hyvä arvosana tällaiselle uunikalalle? Todella hyvää ja veikkaisin, että ei ihan mahdottoman epäterveellinenkään. Rasvaa 2,9 grammaa. Jep. Arvosanaksi tällaiselle tuotteelle 4/5. Kyllä. Eihän tämä nyt ehkä ihan koko päiväksi riitä, mutta tämmönen pienoinen nälän herättely sessio. Erittäin mukavaa päivän jatkoa kaikille ja morr, jenttes.